Morjesta iltaa. Tai pikemminkin yötä. No, anyway. Joo. Toi niin toi... Tupakan verotus on nyt niin nousemassa, mitä mä oon lukenut ja niin poispäin. Niin esimerkiksi tämmönen kuin peruskamelin, olisikin mitä tää 6 € maksaa. Niin menis niinku parilla eurolla, että 8 €. Se on ihan järjetön toi verohinta siinä. Että. No. Siinä oli jotain, mä luin kauppalehti.fi. No, en mä muista oliko se fi, mutta kuitenkin kauppalehdestä niin luin, niin sitten niin siinä oli jotkut politiikot, jotkut, no anyway, oli sitten, että se ei nyt tässä niinku ensi vuonnakaan ehkä nouse sittenkään se sitten se 2 € lisäys näihin tehdastupakkeihin. Ja sehän niin koskee sitten tietenkin niin näitä. Tämä on 30 grammaa tämä perus punainen LM-toppa. 50. Joo. Sitten jääkaapissa näitä oli vähän säittää, kun mä en polta muuta kuin silloin kun humalassa. Muutaman oluen on ottanut. Jääkaapissa säilytään. Joo. Niin mitä mun pitikään tässä sanoa? Niin. Elikkäs, kai sitä pitää sitten itse alkaa sitten niinku kasvattamaan tätä, no kokeilun mielessä tätä tupakkia. Tämähän on totta kai niin ihan laillista. Niin kuin toi koristehamppukin. Ja tämähän nyt tietenkin tää tupakki on niin tehän nyt kaikki tiedätte, että tupakka on sitä myrkyllisintä alkoholikin myös siihen niin kuin mukaan lukien, niin alkoholia, niin tupakka ylipäätänsä, niin sehän on myrkkyä eniten. Joo, sitten mä luin, tässä on tätä Kessu Palturin tupakka, joo. Sitten mä luin, niin tämä sisältäisi 10% vai 10 kertaa enemmän nikotiinia kuin tavallinen savuke. Mutta mä en ota siihen kantaa todellakaan. Mutta ensi keväänä mä ajattelin sitten niin laittaa näistä tulemaan jonkinnäköistä savuketta ja mahdollista savuketta, jos sitä nyt tulisi. Sitten mä oon lukenut ja kattonut noita videoita ja mun muistaakseni nuoruudessa muistan, että jollain sukulaisella taisi joskus kasvaa oikein iso pensas ihan taas oli just tätä mahorkaa kessua ja ne lehdet sitten, ne oli sitten ihan. No ois sano niinku tää, onks tää on varmaan jotain 60-70, niin oisko jotain 60-senttisiä lehtiä sitten kuivattamaan niitä. Chillattiin. Nää on niin ihan helvetin pieniä siemeniä. Ihan siis mä yllätyin, että on kyllä perkeleen pieniä siemeniä. Turha niitä nyt on alkaa kuitenkaan tässä. Syksy tulee ja niin poispäin. Niin tänne nyt ei ihan varmaan ainakaan mahdu sillä lailla. Mikään tommonen saakeli. Jos näistä nyt edes mitään kasvaakaan, mutta kokeilu mielessä kuitenkin. Mutta, no tupakkahan se on myrkkyä, mutta näin vedoten, että voihan sitä nyt kokeilla kuitenkin. Niin, voin sitä kokeilla kasvatusmielessä ja no miksei maistakin sitten.
mitä sen on väliä. Mitä sen on väliä. Tämän mä oon kyllä kuullut. Olin kuullut joskus ajat sitten, kun mä sanoin. Mutta nää on niin joku Kentucky. Tai jotain amerikkalaista versiota. Sitten tässä on Nicotiana Tabacum Greenwood. Sitten Tom Rose Medal. Siinä on Bones siidejä. Ja Brown Leaf. Ruskea lehti. Voisikohan se olla jotain sikarimuotoa? En ole varma. Ja sitten tuossa on Tennessee. Mutta ja sitten kun mä katsoin tää kessu, mahorka, palturin tupakka, mikä niin suosii Suomen näitä lyhkäisiä kesäpäiviä, onkohan niitäkään nyt, kun sataa, näähän tarvii kyllä aurinkoa aika paljon kai sitten, mutta se nyt sitten nähdään. Mä voin jossain vaiheessa kyllä koristekasviksi varmaan laitan ruukkuun ja katsotaan millainen taimi sieltä tulee, mutta tuskin sitten ei sitten nyt sitten sitä aleta sitä tupakan lehteä tuo tietenkään niin tietenkään käärimään. Mutta kuten huomaatte, niin nämä on paljon isompi nämä siemenet, mitä näissä muissa, että on selvä ero. Ja ei mitään, nämä tulee jossain vaiheessa kokeiluun. Katsotaan, millaista näistä tulee sitten. Sitten jos on jotain, laittakaa kommentteja, niin onko jollain kokemusta, että onko suvussa tai muuten joku sukulainen tai muu. No anyway, että onko kokemusta näistä kessusta tai Virginia-tupakasta, että millaista, onko tullut niitä lehtiä ja niin poispäin. Sehän on varmasti kauhean niin vaivalloista tietenkin kasvattaa lannutus sun muut ja niin poispäin, mutta nämä siemenet tuskin tässä niin kuin alkaa niin kuin pilaantumaan. Ei, nämä ei pilannu. Nämä ottaa ensi kevääseen ja laitan nämä taimet tulemaan jossain vaiheessa sitten maaliskuussa varmaankin. Mutta kyllä mä näistä oran kuitenkin laitan tuossa lähipäivinä ruukkuun ja katson millaisia taimia niistä tulee. Tämmönen pieni video näistä tupakan siemenistä. Ei muuta, se on morjens.